Jos et suostu juomaan viiniä, älä myöskään käytä sitä kokkaukseen. Nimittäin nyt tehdään klassinen punaviinikastike, joka ateroi takuvarmasti jokaisen liharuuan. Aloita pihvistä, kuumenna pannu ja lisää tilkkavoita. Mausta pihvi suolalla, pippurilla, paisti molemmin puolin 2-3 minuuttia, kunnes saa kauniin pinnan. Sitten punaviinikastikkeeseen. Laita pannulle voita ja öljyä, kuulata hienonnetut salottisipulit, lisää hienonnettu valkosipulykynsit ja kuulata sipuleita. Kahden joukkoon noin 2 dl La Grande Noir punaviiniä, joka tuo kastikkeeseen syvyyttä ja elegantin hausteisuuden. Keitä kunnes alkoholi haihtuu. Lisää 2-3 teelusikallista lihafondia ja rosmariininuoksia antamaan makua. Anna kiehua, kunnes kastike paksuutuu. Muista maustaa ja lisää tarvittaessa suolaa. Siivilöi ja vatkaa joukkoon pieni pala voita tuomaan kastikkeelle kiiltoa. Ja viimeisenä leikkaa pihviviipaleiksi ja aseta lautaselle. Valuta päälle punaviinikastiketta ja tarjoile. Täydellinen yhdistelmä. Tämä täyteläinen Le Grand Noir viini tulee Ranskasta Languedocissa, jossa yhdistyvät tummien marjojen ja mausteiden aromit, joka sopii loistavasti kastikkeisiin. Tämä viini ei vaan kruunaa itse kastiketta, vaan myös koko aterian.